pikkuhiljaa näyttäisi sille, että alkaa jalka liikkua siihen tahtiin niin kuin pitääkin. Vehviläiseltä aika rohkea purku, sitten ajetaan kovaa seinään sinne Sheffieldin pelaaja ja se on Jonkpa ja siitähän alkaa heti talkoon ja siihen tipahtaa ensimmäisellä iskulla näköjään, ottaa lukua heti Mike Duco ja Jonkpanhan tämän homman myöskin osaa, mutta katsotaan säilyykö sitten Sheffieldin pojilla pääviileänä, nimittäin tämän jälkeen saattaa olla, että sieltä tulee sitten muistutusta. Nola Jonkmanhan on kohtuu kova näissä talkoissa, nyrkkitalkoissa. Tässä nähdään vielä tuo tilanne. Jonkman ajaa aika kovaa kaverin sinne seinään. Ja sen jälkeen tulee Mike Duco siihen, mutta siinä nyt ei Duco ehdi paljon seurustelemaan, kun ensimmäisellä japilla tipahtaa siihen jään pintaan. Nola Jonkman ottaa tästä kuitenkin 2 minuutin rangaistuksen. Siis Jonkman tosiaan... Ja näin kiekko tulee siihen viivaan, laukaus lähtee ja se tulee siihen niin, että se on 1-0. Sieltä päädystä tulee ja Sheffield Steelers siirtyy ottelussa 1-0 johtoon, kun reilut 4 minuuttia on erää jäljellä ja tämä maali on ylivoimamaali. Sheffield Steelers 1-0 ja kyllä on kyyti kylmää nyt Jypille. Alku on ollut tahmea kyllä kerta kaikkiaan Jypin joukkueella tässä. Ja se tietää sitä, että Sheffield siirtyy johtoon ja kun noita rangaistuksia nyt alkaa tuonne tipahtaa, niin sinne tulee 2+2+10 minuuttia Jonkmanille. Ja kyllä Ducollekin sinne 2 minuuttia merkataan, mutta tässä tulee tämä rangaistaja ja tuo maali. Ja näin pääsee Jyppuolustus väliin, avaa keskialueelle, siitä tulee Nättinen kiekon kanssa. Nättinen hakee vetopaikan ja ampuu. Ja siellä on turitetöissä Tyler Blante. Tuppurainen, Tavi Nättinen hyökkäysketjuna ja sitten on kiekko verkossa. No nyt alkaa pikkuhiljaa tapahtua, niin kuin pitääkin. 12-12 erää jäljellä ja Jypp tulee tasoihin. Nopea laukaus, terve laukaus ja se tietää sitä, että Jypp tasoittaa ottelun 1-1, kun reilut 12 minuuttia on erää jäljellä. Josko se tästä nyt aukeaisi pikkuhiljaa. 2-2 lukemat, anteeksi 1-1 lukemat tietysti areenalla. Tässä nähdään vielä tuo tilanne. Tavi riistää kiekon sieltä, hakee syötön ja siitä lähtee nopeasti Nättisen laukaus. Erinomainen rannelaukaus Janne Tavin syötöstä. Tässä se vielä tulee tästä kulmasta. Ja tässä toisessa edessä nyt laukaukset ovat sitten jo Jypille. Hienokseltaan ne ovat 5-2 laukaukset, kun Nenonen tulee paikkaan, tekopaikkaan. Molemmat joukkueet ovat samalla hetkellä myöskin täysin lukuisia, ja sitten on kiekko maalissa. Ja tulee päädystä Jyppelaajalle, ja näin isketään sitten 2-1. Lähes samalla hetkellä, kun sieltä tulee Sheffield täysin lukuiseksi, niin Jypp iskee 2-1. Nyt alkaa pikkaisen toimia tämä homma. Avauserä olikin melkoista kävelyä tosiaan. Ja nyt ovat lukemat 2-1. Jypp siirtyy johtoon. Tämä maali tulee tasakentällisiin. Siellä oli juuri Fitzgeraldin kakkonen kärsitty, kun Jypp iskee. Tässä nähdään vielä tämä tilanne. Nenonen ampuu ensin. Ei mene, se kilahtaa tolppaa ja sitten jää kiekko pelattavaksi. Ei mitään hurjastelua vielä. Nyt on tulossa paikka Sheffieldille ja siitä rystyltä loihtavasti Vehviläinen ottaa kuitenkin. Vehviläiseltä oikein kunnon torjunta siihen, kahmaisee kiekon haltuunsa tuossa paikassa. Ja siinä oli Sheffieldin 2-2 tasoitus todella lähellä, mutta Veini Vehviläinen pelaa hyvää peliä Jypin maalilla ja hoitaa tuon tilanteen. Tässä vielä kertaalleen tulee todennäköisesti tämä tilanne kyllä. Näin siitä kääntää rystylle Steelers hyökkääjä, mutta Vehviläinen ottaa upeasti tuosta kopin. Niku numero 67, jolla on tuo topscorer-paita, on ollut aika isossa roolissa koko ajan tässä Sheffieldin joukkueessa, isossa kiekollisessa roolissa. Ja nyt tulee vetoja. Vehviläinen on jo poissa tontilta ja sitten kiekko koppii jatkotilanteesta maaliin. Ja Sheffield Steelers tekee ylivoimalla tasoituksen 2-2. Luoma vaihtaa toiselle puolelle Antoselle, Antonen maalin kulmalle.
Nättinen sitten uudestaan Antonen ja näin kiekko viivaa ja tulee vetoja. Ja missä on kiekko? Se on pelattavissa ja nyt se on siellä maalissa niin kuin pitääkin olla. Irtokiekko jää sinne Sheffieldin maaliedustalle ja JYP siirtyy ottelussa ylivoimalaan 3-2 johtoon. Ja maalintekijä taitaa olla Joose Antonen maalintekijänä. Antonen, joka siis on topscorer pelipaita päällä JYPin joukkueessa, tehokkain pelaaja ennen tätä ottelua. Tehot 1+2 ja nyt tulee lisää tässä näin. Kyllä Antonen tulee sieltä ja Pilman katselee, että kuka sieltä ampuu. Se on Joose Antonen, joka vie JYPin 3-2 johtoon. Länten torjunta ja jää sinne Pilmanin taakse tuo kiekko. Todennäköisesti siellä on myöskin Steelers maali tyhjänä. Kyllä on. 6 pelaajaa jäällä ja kiekko on Steelers siellä alueella. Fretter kiekossa ja nyt pitää pelata tarkasti. Kiekko tulee sinne Vehviläisen eteen. Siitä pääsee kuitenkin JYP katkoon. Nyt olisi tyhjä maali edessä. Tehdäänkö tästä maali? Kyllä tehdään. Ja se on sitten sitä myöten selvä. Se on Tavi, joka iskee sinne tyhjään maaliin. Ja näin JYP tulee tämän ottelun todennäköisesti kyllä voittamaan 4-2. Janne Tavi maalin tekijänä karkaa ja iskee 4-2. Janne Tavi. Ja tämä on kyllä todennäköinen ratkaisu. Tästä ei kyllä enää Sheffield Steelers nouse tässä näin. Tuppurainen tekee hyvin töitä ja hakee vielä Janne Tavin sieltä ja Tavi lähtee siitä ja pyyhkäisee kiekon sinne maaliin. Tuppuraiselta hyvä esityö tähän tilanteeseen ja tyhjä maali edessä. Kyllä Steelers tässä punnertaa loppuun asti ja sitten sekunnit kuluvat ja tämä homma on selvä. Nyt voi vetää aidot veneeseen. Nyt voittaa 4-2 Sheffield Steelersin